Hei, onks kaikki ok? Ei, pitää vedä kitarakaniin. Kitarakaniin? Niin, et saa mani. Mani? Kun ei oo mani, niin ei saa hani. Hani? Niin, mä vien kitaran kaniin, sit mä saan mani, sit mä voin saada hani. Älä vie kitaran kani. No mistä mä saan mani? Ota ok mani, voit saada hani. Ok mani? Hei, okmani.fi.